No niin, terve teille vaan! Ja nythän me tehdään täällä sitä, sanoin, että jouluvalovideota on tulossa, niin tässä on tulossa jouluvalon asennusta teille. Näitä tulee vähän näitä, tässä nyt jouluasennusta, niin näette tästä apurasta kuule, mutta nyt tästä lähdetään liikenteeseen ensinnäkin. Että tuota, jouluvalojen asennusvideota. Jouluvalojen asennusvideota on luvassa sitten teille tässä. Ja nyt tässä on myös uusi mikrofonikin. Ja ei pelkästään vaan uusi, vaan se on just Rode-mikrofoni. Ja ei ole mikään tahansa Rode-mikrofoni, vaan se on tää just Lavier, Rode-merkkinen ja malli on Lavier Go. Tää on broadcast quality. Ja mitäs tää sanotaakaan? Omnidirectional miniature microphone. Very small and discreet. Clear, eli lausutaan clear broadcast quality audio. Miniature microphone, no sit lähinnä muilla kielillä vaan. Eikä näin. Mä mittaan sen tuulisuojakin, niin tota, jos kuvaa sisällä, niin ihan näin, mutta sitten jos kuvaa myös ulkona, niin ei tule tuuli käyttää niin paljon. Niin ei tuuli niin paljon sitten. Tää, mutta. Ja te, että tää on niin kuin paljon laadukkaampi tää, eli millä tavalla tää on laadukkaampi, niin tässä on siis, tää on pikkasen isompi mikrofoni, niin tota, voimakkaampi, niin tää on siis voimakkaampi. Ja sitten tässä tekniikka on sillai parempi, että paitsi että tää on tekniikka on sillai tässä parempi, että paitsi että tää on voimakkaampi, niin tää on myös tää on näitä kaikkia. Tää on voimakkaampi, kirkkaampi, puhtaampi, selkeämpi. Ja siinä tulikin voimakkaampi, kirkkaampi, puhtaampi ja selkeä. Tämä on siis Rode, eikä mikä tahansa Rode-malli, vaan Lavier Co. Niin kuin tässäkin todetaan, ja olen katsonut testejä, niin on myös paljon, niin tämä on Clear Broadcast Quality Audio. Eli miten se on suomeksi, se on tällainen kuin puhdas lähetyslaatuinen audio. Puhdas lähetyslaatuinen audio. Ja puhdas lähetyslaatuinen audio tarkoittaa siis, että se on siis kuin kuuntelisit tätä ammattilähetystä, niin yhtä hyvä audio siinä on. Mut joo, näin. Taikka katsoisit, niin se on yhtä hyvä audio. Mutta jatketaan. Jouluja videossa tässä oli kysymys asennuksesta, niin mennään siihen. Tosta noin ja käännän vaan tämän pois tieltä tähän näin. Ja käännän teidät taas tuttuun tapaan varmaan viime vuodesta niin tänne alahas päin, niin teet zoomia päälle, ei kai teillä ole zoomia. Ei teillä ole zoomia päälle. Näin, mutta tosta niin. Missä sitten, että katsotaan teitä. Se laatikko on tuossa noin pienen vieressä. Jossain tuossa. Ei kun tuoli on tuossa. Laatikko on tässä. Vielä tänne suuntaan mennä. Tohon suuntaan, kun mä laitan teille vähän tilaa sitten.
teille puhua. Vähän vuotta tehnyt. Nyt tulee tilaa, kun mä tossa. Siinä. Eli ensi alkuun voidaan ottaa tämä tästä. Pysyisiköhän tää tässä hetken aikaa, jos on siinä tuolilla. Mä nostan tän tänne. Näin, niin kyllä se sitten pysyy. No nyt se pysyy. Hetken. Siinä. Ja taas tämä toinen. Hetkeksi tänne. Ja me sit otetaan. Tämä näin tänne. Ai että. Toivolla tuossa noin. Mitäs täällä sitten? Tässä kamera siirretään. Mistä tällä laitetaan tähän? Sehän tämä on. Eikö nyt otetaan laitetaan se. Tuo se. Se on se. Sehän on se. Oi, kattokaa, meillä on täällä tää Rainbeck Candlestick Battery, tämä niinku joulumaisema valo, joka laitetaan sen. Tässä on tää, ottakaa, mä näytän teille. Tässä tää joulumaisema valo. Joulumaisema valo. Ja laitetaan tääkin tota noin sitten siihen. No mä kutsun sitä joulunäyte ikkunaksi. Ja laitetaan siihen se. Siihen se. Kanssit se päälle. Valaisemaan. Noin. Mä vähän ehkä nostaa. Teipanot vähän. Noin, siinä on vaikka. Tän näppäimistä laitetaan vaikka tuohon siksi aikaa. Toinen jalka olisi mielenkiintoinen, missä se on. Vaikka mä voin kyllä, jos mä en löydä sitä, niin mä voin kyllä sitten klemmarista hakea tätä alhaa klemmaria sillä. Ties, mä viritän mä tuohon jalkaa, koska mä oon ajatellut tasoa. Idyli, mä osaan tehdä kyllä kaiken. Siitä mä saan kyllä sen toisen jalan, niin sitten alkuperäistä jalkaa löydät tohon toista jalkaa, tohon näppäimistöön. Siis tohon Logitechin, tohon puhdistettavan näppäimistöön. Ja siinä ei oo sellaisia, semmosia ylipiteliä, niitä koskaan. Se on ihan semmonen käytäntö hyvä. Otetaan nyt vaikka, aloitetaan näistä vaikka näistä päällimmäisenä täällä. Niin se olisi, sillä voisi niinku miettiä sitten, että sillä voi ujua ketään. Ei kun nyt mä tiedän, se on se. Se on se. Jos me täällä pitäisi olla näitä, mä laitoin tänne, niin pitäisi olla täällä. Oi oi, täällähän on, kattokaa. Tuolla on toi, se on siellä. Niin tossa on noi, kattokaa. Nämä. Eiks nää ne just, mikä tulee kuuseen? Nämähän on just ne kuuseen tulevat palot. Ja tähtikin on paikallaan täällä. Kyllä. Ja kato, meidän joululinnutkin on täällä, että ainakin. Ai, täällä on tää poro. Poro ja possukin löytyy. Sitten tää meikäläisen itse tekemä tähti puusta, jonka on maalannut vielä vihreäksi, kattoko. Itse tein puusta tämmösen tähden ja maalasin sen oikein vihreäksi, laitan sen vihreän alunkin. Näettekö tästä? No tässä. No, mutta se on siinä. Mitä on tehdä?
Joo. Toista on tämäkin tähti, niin voisin laittaa tämän tähden ylös sinne ikkunaan. Tässä on ajastin, eikö tässä ole timer? Tässä pitäisi olla 6 tunnin timeri muistaakseni, jos mä en väärin muista. Mä en väärin muista, niin jos mä en väärin muista, niin tässä pitäisi olla 6 tunnin ajastin. Onhan tässä timeri. Timeri on. Timeri on. Ja toi. Ja. Siinä ne on. Mitäs me aloitettais vaikka... Aloitetaan tästä ja. Mitäs tää nyt ei mene tälle? Täällä on jokin hassusti mene, kun ei mene tälle. Antaa mennä, katsotaan. Nyt se menee varmaan. Nyt se menee. Noikin. Otas tää tänne. Tätä! Mistäs nää tällainen tää pysyy auki silloin, kun mä laitan otetaan? Jos tää nyt pysyy. Pysyy, kun laitan mä näin. Tää alkaa näin. Ja tää laittaa näin ja tää näin. Toi pysyy tuolla noin. Näettekö te mitään tänne? Näettehän te jotain, mutta te voisitte tuolla... Näettehän te jotain? Näette te? Otetaan täältä... Ujuma. Tää on nämäkin. Ujuma, joulukylä. Tää me laitetaan joulukylä. Mikä tää on? Niin tää on se aivan. Siis tästä tästä alta. Mihin me laitetaan tää? Laitan sen samaan paikkaan, missä tää toimikin. Niin tää nyt talte. Se. Menisikö tää hetkeksi vaikka tähän näin? Tämä hetkeksi tuohon. Ujuma, tässä on tää mun lempikynttelikkö. Se kynttelikkö, missä tähän se on. Sekin pitäisi kyllä olla täällä. Sen kynttelikön täällä jossain. Onkohan nää kaikki? Tähän tuntuu nyt siltä. Ei ehkä ole. No katsotaan. Vähän kyllä tuntuu siltä. Se kaikki täällä. Ei kun niin, kun osaan olla tuossa päällä, niin. Nyt voi olla vain siellä kaapissa.
Voi olla kyllä silloin. Katsotaan, oottakas mä käyn tuolla katsomassa. Tänne mä kipuan katsomaan. No mä kipuan tänne katsomaan. Olisikos täällä jos? Oi, älkääs nyt vaan kuu. Ja kun tässähän se on. Tässä. Ja ne toiset pallukat on. Tossa ja tossa aivan. Ei kun on ne kaikki täällä. Täällä ne on. Täällä ne on. Kyllä mä löysin ne tässähän. Ja nyt vaikka aloitetaan sillä, että yritellään nää mun makuuhuoneeseen näyttää. Noin, nää tähtiset. Elikkä tulkaahan mukaan. Mennäänkin sinne. Tulkaas mukaan. Mikäs tuo vaikka? Työ vaikka tuohon. Mä laitan tänne tämän valon päälle. Simsaa pim ja näin tulee kirkkaus. Sitten kaide pitää ottaa auki tästä. Talveksi vaan ylös. Simsaa pim ja kirkkaus tulee huoneeseen. Ja missä meillä on tää sää kaihtimet, tai tämä ruoveho sää on tää. Nyt avataan taas, ei kun väärä suunta. Ensin kattokaa. Mikä tää on, sanokaa. Havan perhaavalta. No. Ja kaihtimet. Laitan nyt ensin tämä. Ihmettelin, miksi mä oon ottanut se siitä syystä, kun kesällä aamulla on niin aurinkoista, että vittu. Vaikka mä nyt tykkäänkin pitää yöllä valoja päällä, ettei ihan pilkkopimeä, niin se ei ole niin kirkas valo, että sitä ei ihan automaattisesti kyllä herää. Ja vaikka olisikin voinut vähän pidempään, kun heräsitte. Siksi mulla on se ollut, että et pysty nukkuu silloinkin sitten vielä hetken. Niin sitten kato optimaalisesti, kun mä aina pyrin nukkumaan aina sen maksimissaan 4 tuntia, että mä oon sellainen, että mä pidän siitä silleen huolta. Laijan on kuitenkin perät niin sen oikean tilalla. Biologiaan. Ihan loogisesti, kun menee nukkumaan sitten 3 tai sellainen, niin sitten menee oikeasti ihan loogisesti. Ihan loogisesti, ei se mitään ihmeellistä. Ei se tietenkään sitten. Silloin. Tai riippuukin, mitä tietenkin joskus menee vähän aikaisemmin. Riippuu vähän, että mitä mä oon tekemässä kulloinkin. Mutta jos on sellainen, että tota noin, niin sitten jo ihan heti aamusta, niin sitten pitää mennä 3. Joo. Ottakaas kuulkaa, mä hakin putterit ja patterit. Mitä nää oli? Mä olen tätä normaalikokoisia pattereita ja monta tähän menee 2. 2 normaalikokoista patteria, mä käyn hakemaan.
kaksi normaaliukosta patteria. Jos löytyy tästä kaapista. Odotatte, kuulutko? Ei kuulutko jo. Täällä on kumpia nää on. Ei näitä pienempiä pattereita. Niitä. Mikä tässä? Oi, tossa on yksi. Hetkonen! Sano Putkonen. Eikö ei mitään, aivan, aivan. Eikö joo joo. Tässä on kaksi, mutta olisiko vielä kolme? Alakerrassa saattais olla. Kenkö katso? Mitäs tässä? Nappipattuvaita. Olisiko meillä jossain vielä? Hei vaan, meidän täytyy käydä katsoa alakerrasta. Ottakaa hetki. Mä käyn alakerrasta. Mutta saatte kyllä äänen mukaan, kun saatte tulla äänestä mukaan. Kohta tätä kuvaampaa. Katsotaan, olisiko täällä niitä. Pitäisi olla täällä, mun tietoni vielä jotain. Siinä on iso patteri, sitä ei mene takkoon. Missäköhän meillä olisi täällä niitä. Tässä täällä on jotain. No sieltä meiltä löytyy. Siellähän meillä on niitä. Tästä me löydetään. Tässä meillä tuota on. Nyt. Näin. Nyt meillä on tässä, niin laitetaan tämä homma hoitumaan sillä asti, että ihan ensimmäisenä niin tietenkin viritetään tämä seinä. Seinään ihan ensimmäisenä. Jos ne pysyy tossa hetki, vaikka näin. Lähdetään nyt siitä, että laitetaan tämä tähän paikoille. Ja niin kuin näin mä tein oikein tämmöinen viritelmä, että pysyy tuolla tarralain tossa sitten. Otetaan tää pois tosta. Itse asiassa muuten ei laita sitä vielä, kun laitetaan ensin tää. Siinä me tietää, kuinka paljon me riittää sinne puolelle. Kun me halutaan vielä silleen hienosti tää laittaa. Se kahva on lähtenyt. Nythän tästä tulikin pulmion pulma. Tai ei tullut oikeastaan, mä tiedän. Tää ei ole tämän näkö. Nimittäin. Antakaa asku. Niksi. Vaikka ei olettaisi, niin silloin se onnistuu, että... Ja kun mä tiedän, miksi nyt kahva, se ei saa muuta... alas sitä verhoa siitä, jos se on kahva, se estää sen verhon alas. Estää muuten, niin ei saa alas sitä verhoa, jos se on kahva. Niin onkin. Nyt se kahva pitää takaisin. No mut hätä ei ole tämän näköinen. Siis mä otan sen pois, kun se verha ei ole muuten kiinni. Tai toi mikä toi on. Toi on nyt se meni. Menisikö tää? Ei tää kyllä taito mennä tää. Ei tää taito mennä tää. Tarvitsis sit kuitenkin. Syyskähän tää tässä ei näy nyt. Sen verran painavia. Ei näy kuitenkaan kovin painava olettimeni. Jos tää pysyis tossa. Kun ei tänne mikään älypainoma kummiskaan oo.
Eihän tää nyt mikään kauhean painava on kuitenkaan. Jos tää nyt pysyis tässä. Noin ikkästi. Noin. Sitten mä laitan sen täältä. Vielä. Sillain. Ai ei oteta sitä pois. Tää laittaa vaan ne. Nyt meidän täytyy kyllä tuolta ottaa vähän takaisinpäin näitä. Ei se tule niitä. Tää... Miten jos on kahdella? Kahdella. Tossa tuli kaksi niin kuin näin. Meneekö se sitten? No sit se menee kyllä tähän. Noin. Noin. Sit se menee tota... No ja menisikö tää sitten vielä tähän? Joo, se pitää laittaa sillä, että se pysyy tästä. Ei. Mä laitan tääkin yhtälö. Tänäänkin yhtälö. Mä en kiekolle tätä. Näin. Niin kuin näin. Noin. Niin sittenhän tää menee niin kuin näin. Sitten tää menee niin kuin näin. Näin. Noin. Ja se siinä. Ja se siinä. No. Kääntää tuonne vaan. En opaa tänne. Niin kuin näin. Näin. Noin. Naukeella niin. Noin. Noin. Eiköhän se siinä tule. Oho, mä laitan nyt tää. Noin. Noin. Tai alku. Noin. Tai alku. Noin. Noin. Sitten me laitetaan patterit sinne. Ei kun mä olen tullut.
Te näette, kun mulla on ihan patterit tähän vaihan tai laitan niitä vielä lopputtereita. Mulla on aina pois sillä lailla. Joo, sitten kun mä otan tänne talteen, että ei vuoda, niin oikein ensi vuonna itse sitten. Otetaan sitten noin. Hups, pysykää. Joo. Vielä. Tun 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 tun. Mikä tää on? Valtra. Eiku varta. Varta vasta. Rainbow. Kulla. Kulla. Kulla, kulla, kulla. Kummin päin tää menee? Keks täällä kai. Plussa tulee ylös, eli toi alas. Ja tässä on. Plussa on tässä, eli tulee näin päin. Sitten. Aina tän. Eli se tulee näin päin. Noin. Se on päällä. Toi. Menikö se ihan? Kokeillaan. Nyt ne palaa hyvin. Tämä voi kääntää. Ihan toimii siinä. Nyt ne toimii jo tuosta teidän vaan. Näytetään sitä eli. Nyt ne toimii tuossa ihan hyvin. Mutta laitan nyt toffille. Niin. Sitten laitan, käytetään joulukuukausina, eli marraskuu ja joulukuu ja loppukesäkaukka, niin sitten käy yhtään silloin. Nyt nämä on valmiita tuossa. Ai, mutta tää pitää varmaan. Tänne mä laitan kyllä. Tänne puolelle, niin. Tänne puolelle, niin. Noin. Sitten seuraava. Muuttakaas niin. Sitten seuraavaan. Ottakaas niin. Tuosta päästä. Noin. Noin.
tässä sitten seuraava. Seuraavaan sitten otetaan täältä. Laitettaisiko ne seuraavaksi vaikka? Hei! Laitetaan ne. Nyömyä laitetaan seuraavaksi. Elikkä se tattua lähemmäksi, niin laitetaan ne. Kytköstäs ne. Ne seuraavat. Ja tulkaas tänne. Ja kun se menee näin päin. Ne, siinä saatte olla. Tänne. Kampeen itteni tänne. Noin. Sitten. Nämä. Laitetaan. Vitsi. Menes noin tuohon. Sitten. Tun. Laitetaan nämä. Nämä tänne. Jan. Elikkä ihan ensimmäisenä irrotaa taas tämä näin. Mites kyllä päästä lähemmäksi? Pääsin hieman, mutta mä nostan sen sieltä sitten kohta. Niin se nyt jäi. No. Ja tietysti. No. Nyt mä saan tän. Täytyy muuten avata tää sitten taas. Ehkä. Joo, mä avaan. Mä avaan tän. Ton. Avaan ja. Mites tää nyt meneekin? No. Vitsi avautuuksesta. Nyt se avautuu ihan mukavasti. Se avautuuhan se, kun se avataan. Avautuu se, kun se avataan.
Noin. Tänään me laitetaan. Mä laskin sillä lailla, että kun tän laittaa niinku johonkin tähän. Tehän tän kanssa. Mä kannattaa varmaan kiepottaa tää kaksi kertaa sellainen stoppari. Kun musta vähän tuntuu sitten. Mä tippaan tänne. Mä teen tähän tämmösen stopparin. Stopparin mä laitan näin tauolle. Ja tohon tommonen stop hauri. Näin. Mä laitan tän tähän. Noin. Stopparin poppari. Tää on oikein tänne. Noin. Noin ja. Ja tossa ei nyt ole tota, mutta me keksitään se yritellä kyllä. Näin. Kyllä, me saadaan se. Ai niin, mutta noin sellaiset, niin sitten ne esimerkiksi paremmin kuin ne olisi aivan. Mä haluaisin tän saada suoraan. Noin. Nyt se on verran. Joo, valpa. Noin. Ei, ne on hyvä. Ne saatiin. No nyt se on hyvä. Realismi. Realismin tärkeyttä. Kohtaa parantaa. En olisi tehty aika vieläkin. Meillä on hyvä herätellä ihmisiä. Tiedä eteen se tilanne on valmis, että se ei niin toteutu. Sitten alkaa. Joo, mutta näin. Näinpä näin. Näinpä näin. Sitten me käännän ne. No. Mies nyt. Selvä. Siinä aika. No.
siinä. Mutta me tarvitaan iPadi. iPadi tarvitaan, jos odotatte hetken, mä käyn hakemaan iPadin. Tästä. Mitäs sitten? Otetaan täältä. Kai ne on vaan nyt tuijannut. Toivottavasti ei. Tulee tosissaan se arvostelusta täällä melkein vaan feikan. Joo. No sitten ensimmäisenä. Ja aina, mutta pitää kytkeä virtaan, ja se ei ole niin. Ensin kytkeä virtaan. Siellä virta. Vielä virtaa pitää antaa niille. Mikä mä nyt laittaisin tän, kun tätä mä tarvin. Tätä mä tarvin lataukseen. Sen lataukseen. Tänne tarvitsen toisen lataukseen. Kuka mulla on kolmatta motikkaa? Kolmatta metikkiä. Kuka mulla on kolmatta metikkiä? Tota mua ei vaan tarvitse aina ladata niitä siellä. Mä voin sitten tehdä sillä, että mä lataan sillä väliin tota noin, niin siellä sitten jommankumman niistä ja toisen tässä. Tehdään niin, laitetaan tää näin. Niin sillä se on. Näin se tästä. Lähtee tää homma. Näin. Niin totta. Sitten lähtee homma. Ja arvot huudetta. Näin. Sitten tää viedään tänne alas. Taitaa sillä lailla, että tekin näette tuonne, kun mä käyn tuolla kytkeämässä niitä. Missä se on? Tuossa. Ja kun nyt se on tuolla. Tästä zoomia. Näin.
taitaa tuolla olla vähän tiellä, mutta... Kai te siitä näette nyt sitten. Mä kytkemässä tulee tänne on. Noin, sitten se on kämettäntä. Ei se näinkään taikaa. Kyllä ei jotain ole. Vitsi, tää on tässä vähän tiellä. Se on muuten se pystyt. Ostoja. Sitten laittaa tänne. Tänne. No. Menee sinne. Katsotaan näitä. Nyt voit näyttää muuta. Tää on muuten kyllä niin. Täällä hyvin ihan tuo. Täällä tää kyllä lataa aukosti. Toi ja laitetaan. Tää toinen muuten ja tänne. Missä se nyt sitten on? Tuo. Tää on tämä sille. Toi tämmöisen. Tämä toinen muunto ja täällä laitetaan näin tänne. Tänne näin. Noin. Sehän meni sinne mukavasti. Noin. Nyt vaan tämä laitella joutu vähän poreille. Se menee sinne. No. Siellä. Laitetaankin nää yhdistää tänne. Mikähän näissä on? Tänne. Mm-hmm.
Pöytä. Pöytä. Sitten.
Tossu aikana. No joo, sinne päin. Selvä. No, se on siinä. Se on siinä. Se on siinä. No kyllä vähän tuossa säädän mua, mutta se ettei ne mene rikki. Mä vähän käyn täällä säätä laittamassa näitä. Joten tätä ole. Vähän tähän jotenkin muodon tän täällä. Ettei se mene sitten. Muodon tän. No. Nyt tämä siis. Vähän tällä löysällä nyt se ei mene. Ei mene ainakaan rikki. Se on löysällä. Mä oon sen verran.
tykkään käyttää laitteitakin nykyään. Niin sillä on tosi ehjänä. Jatkossa ei käyttää. Se on siinä. Asennettuna se. Sitten me mennään tänne. Näin. Mutta nähdään seuraavassa lokaatiossa.